Saksalaiset saapuivat Joutsijärvelle yllättäen kesällä 1941. Saksalaisten sotilaiden telttoja oli ilmestynyt pihamaille yön aikana. Päivän valitessa he alkoivat etsiskellä Joutsijärviltä sopivia paikkoja parakeilleen ja asuntoja upseereilleen. Monille tuolloin lapsuuttaan eläneelle muistelijalle on jäänyt mieleen saksalaisten komeat univormut, moottoripyörät ja sotilaiden kohteliaisuus. Tukikohdissa Joutsijärvellä paikalliset saivat hammaslääkärin ja lääkärin hoitoa, vaikkapa maitotonkallista vastaan. Saksalaiset antoivat ruokaa, ostivat polttopuita paikallisilta. Vaikka saksalaiset käyttivät sotavankeja töissään, oli saksalaisten palkkatöissä suomalaisia naisiakin, esimerkiksi pyykkäreinä. Joutsijärvelle perustettiin muun muassa lentosatama, sotilaskoti, sairaala, autokoulu, elokuvateatteri, erilaisia majoitus-, huolto- ja varastotiloja. Alueella oli myös vankileirejä. Vetäytyessään syksyllä 1944 saksalaiset hävittivät paraakit ja miinoittivat alueen. Bunkkerien rakentaminen alkoi talvisodan jälkeen syyskuussa 1940 ja työt saatiin päätökseen keväällä 1941 kesäkuun puolivälissä. Bunkkereita valmistui yhteensä 5 kappaletta. Bunkkerit ovat lujaa tekoa, betonia on katossa 2 metriä 35 senttiä ja seinissä 2 metriä. Ja niiden käyttösuunnitelma on, että eteläisin bunkkeri numero 1, tulee johtobunkkeri ja majoitus. 2 on komentobunkkeri ja majoituksineen. Ja 3 bunkkeri on panssaritorjuntajoukkueen majoitus. Ja siinä on myöskin 2 panssaritorjuntatykin suojakatos. Kantalinnautetut taisteluasemat ovat Salpalinjan pohjoisin bunkkerialue. Kylän keskellä Hunajanlammen rannalla on kunnostettu bunkkeri, joka on avoinna yleisölle ympäri vuoden. Bunkkerin on kerätty sodan aikaista materiaalia kertomaan sota-ajan elämästä. Valtaosa sotaromusta on Joutsijärven taistelupaikoilta. Bunkkerit ovat olennainen osa Joutsijärven sekä Suomen sodan aikaisen puolustuksen historiaa. Olkoot ne kertomassa historian ajan jaksosta, joka vaikutti joutsijärveläistenkin elämään, niin hyvässäkin pahassakin vuosien ajan.